Joo, sitä teostovapaata musiikkia voitte lähetellä. Siis te voitte lähetellä sitä tänne päin, jos niin kuin sattuu olemaan sellainen homma. Ja sitten tällainenkin juttu olisi mahdollista, että jos teillä on ihan omaa musiikkia ja se halutaan jonnekin kuulumaan, niin ei se ole poissuljettu vaihtoehto, että tuotte livenä soittamaan. Joku kitaralaula ja rumpusettiin nyt on vähän paha saada mihinkään mahtumaan. Ja mulla ei kyllä niin paljon resursseja, että mä pystyisin, kyllä siis pystyis tekee takapihalle laittaa rummut soimaan erikseen ja kaiuttimista monitoroitujen kuulokkeesta, mutta teoksi mitään järkeä. Ja teostovapaata ohjelma-aikaa on riittävästi. Eli jos joku haluaa toimittaa ohjelmia. Sitten mä haluaisin oikeesti mä haluaisin sunnuntaille Jumalan palveluksen. Mä oon tässä yrittänyt kysellä muutamalta seurakunnalta, mutta tuntuu olevan aika akilleen kantapää, että perjantaina tulee perjantai-pupiviihdettä ja sunnuntaina tulisi Jumalan palvelus. Täytyy varmaan ottaa sitten toisenlaisia seurakuntia yhteyttä tässä ja näin. Mutta jotain harrasta ohjelmaa sunnuntaille. Sunnuntain ei tule mitään örinöitä eikä mitään. Et silloin tulee rauhallista ja lepposaa ohjelmistoa. Mun mielestä sunnuntai on sellainen päivä, että silloin rauhoitutaan ja ihmetellään. Silloin pitäisi mun mielestä olla kaupatkin kiinni. Mä oon sitä mieltä. Mitä helvetin järkeä meillä on pitää kauppoja auki sunnuntaina? Se tekee vaan muuten ruokaa lisähintaa ihan tolleen tiedoksi teille kaikille. Ja toinen hyvä puoli siinä on, kun kioskiyrittäjät kuitenkin on olemassa, niin mun mielestä niitten pitäisi saada kyllä kans pikkasiset leipää sinne pöytään. Se saattaisi jopa laskea kioskihintoja. Tollainen järjestely, että semmonen tapaus. Nyt mä lähden rakentamaan vielä vähän lisää. Toivotaan, että mä saan pelaamaan jotenkin jotain jossain ja näin. Joo, ja sitten kommenteissa niin se ei ota yhteyttä mikserinettiin tai kysele tuolta. Mä nimenomaan odotan, että tänne päin otetaan yhteyttä ja mä en nyt lähde pitkin kaikki maailman foorumeita käymään läpi ja kahlaamaan ja näin. Eli siis suomen kielellä sanottuna mä en näe sitä niin ison vaivan arvosena, että mä rupeisin erikseen vittu kosimaan jostain. Mutta jos te haluatte lähettää, niin sellaisiin, mihinkä teillä on oikeudet, niin se onnistuu kyllä. Katsokaa, sieltä tulee VR:n kulkuneuvo. Mutta sitähän tää netissä on, että kun jotain kysyt, niin aina tulee asian vierestä ja siihenhän tää on mennyt, että asian vierestä täällä yleensä keskustellaan. Sellainen siellä tulee tupsahti. Onko se pitkäkin juna? Eiku tää on joku vittu huoltovaunu. Mikähän vittu huoltojuttu tää on? Unomatikki. Mennään otti tänne. Mennään katsoa unomatikkia. Sellainen siinä mennä tupsahti. Nyt me yritetään tehdä täällä kakkaa, jos se jotenkin suinkin onnistuisi. Sitten täytyy lähteä rakentaa. Muitas jostain löytää nyt noita. Tässä on ongelma. Mulla on yksi monitori. Ja räkissä on tällä hetkellä 5 tietokonetta. Näihin kaikkiin pitäisi saada hiiri. Yksi hiiri. Ja yksi näyttö ja yksi näppis. Ei yhtään enempää. Mietin, että millä vitulla sen tekisi, saatana. Mulla ei noita USP-juttuja ole, että mä pystyisin mitään kääntökytkimiä tekee. Sellainen olisi vitun kätevä, kun saisi USPilla kaikki toimia. Sitten se näyttö on siellä se probleema. Mutta kun tuossa on yksi hauska kone, mikä ei muuten puuttaa ilman näyttöä. Näinkin voi käydä. Sitten jatketaan harjoituksia.